HPK-ottelun lehdistilaisuus, tervetuloa. Ottelu päättyy lukemin 2-4. Valmennuksen kommentit ottelusta. Olli Salolainen. No joo, mietitään pelin alkua, niin ei saatu kyllä ihan semmoista starttia, mitä lähdettiin hakemaan. Että siinä meidän se aktiivisuuden taso ei riittänyt ja tietysti myös sportti tuli kovaa siinä ja oli hyvä. Mutta niin kun tosi iso tason nosto saatiin sitten niin kun tokaan erään, että pystyttiin olemaan sitten aktiivisia ja prässään sportin pakkeja ja päästiin sitä kautta vähän pelin päälle ja pystyttiin pelaamaan hyvää kiekollista pelaamista. Sitten kolmas, niin huikeita taistelua, että jätkät antoi kyllä itsestään kaiken, että saa olla tosi ylpeä pelaajista tänään. Tomek Valtonen, oli hyvä. Joo, eka erä oli meiltä ok, mutta ok ei riitä. Huolimatonta, semmoista vähän sinne päin. Toinen erä me päästiin 2-0 ja sitten maalin jälkeinen vaihto 2-1 omiin 2-1. Ja sitten alkoikin ärrilli, sitten tuli jäähyjä ja Kerro käytti ne hyväksi hienosti. Ennen kaikkea se kolmas maali mua harmittaa, koska meillä oli yksi pelaaja maalin takana, yksi maali edessä ja yksi laski väärin pelaaja. Se oli 3-2, hyödynti hienosti. Ja sitä kautta ansaitsi voiton. Meillä oli ihan hyviä paikkoja kolmannessa erässä, mutta sitten maaliat häviöllä, niin yleensä hävit. Totta kai harmittaa, että hävittiin, mutta matka jatkuu huomenna. Harjoitellaan ja lautaa pelataan taas. Lehdistöllä kysyttää. Valtuutta kaksin kysytty, että pelaan nyt paljon jo 8 peliä tai 2 viikkoa. Voiko sinne käydä helposti, että tulee sinne ulos puolustus 2-0 ja tarkoitatko fyysisesti vai henkisesti? No, molempia. Ei. En mä siihen usko. Se on, tämä on kumminkin ammattilaisurheilu. Me tiedettiin juhannuksena, että tämmöinen peliohjelma on ja siihen me ollaan valmistauduttu. Ja totta kai se on jokaisen pelaajan oma tavastuu ja sehän määräytyy peliajan myötä. Myös, että, mutta en mä usko niin kuin kollektiivisesti, että siinä on mitään ulospuolusta. Ennen kaikkea fyysisesti, niin me jaksetaan tuota vaikka juhannuksella.